Emmi, tuu tänne jo. Joo, mitä asiaa? Meidän pitää tehdä se salaisuus. No, mikä salaisuus? Yllätys tallilaisille. Ai se, no mun mielestä se on aika huono idea. Tehdään nyt. Eihän se siihen mene kuin pari tuntia siivota koko talli. Niin, mutta se on silti aika huono idea. Mitä jos tää menee jotkut väärin ja Anni suuttuu? Vielä pahempi, jos Riina suuttuu. Riina ei oo täällä tallilla nyt ja me ollaan, joten nyt tehdään. Millakin on tallilla kaikki koirat? Aloitetaan. No aha, okei sit. Mä aloitan satulista. Mitä satulista? Satuloista. No mä sit loimitan hevoset. Muista loimittaa vaan ulkohevoset. Joo joo. Noin, nyt mä oon tehnyt nois satulat ja nyt mä voisin mennä antaa ruokaa koirille. No en nyt antaa ruokaa koirille. Mihinkähän Anni ja Riina on laittanut ne ruuat? No mä käyn katto sisältä. Tää ei oo hyvä idea. Ai niin, mä en muistanut mitä Ella silloin sanoi, mitä piti tehdä. Meidän piti tehdä jotain Kaarelle. Olikohan se Anna vai Kaari? Kaari. No en tiedä, mut silti sille jotain. Ai mitä te olette tekemässä Kaarelle? Muista, että se on Sofian tarhakaveri. Aivan sama, mä menin testetunnille. Hienot tytöt. Mitäköhän Ella on siitä mieltä, että Milla tykkää? Tai mitä Milla tietää? Mennään vaan tuo kultaista pystyä. Toivottavasti sen ei mennyt hyvin ton pystyn. Hienosti. Vähän huono ristikko, mut mennään nyt sitä. Nyt lopetetaan hyppääminen. Ihan hienosti meni. Tää pikkujekku. Mä meen piilottaa satulan ja yhdet suitset, mitkä on muuten Millan lempparit. No, mä vihaan sitä kuitenkin. Suitset tonne. Ethän syö niitä pikkuvarsat. Pystyisikö mä laittaa sen satulan tonne katolle? Noin. Nyt on hyvä. Tietääköhän Siiri, että sen lempihevonen Anna, kato, Kaarelle, tai Kaarelle, Kaari, on mun oma hevonen. En tiedä. Hienosti, pikkuvarsa. Näin, mä menin tuonne kentälle heti, kun Emmi on lähtenyt. Hei Ella. No, saaks sä mennä muka Kaarilla? Saan mennä. Sano tätä Annaks. No, saaks mennä Annalla? Totta kai mä mun oma... On. Siis nyt mä oon ajantasalla hukalla. Tai tarvittaa hukassa. Mä menen nyt ratsastaa. Voi hyvät hyssyvät. Salaisuushan tässä on se, että en vai tiedä yhtä asiaa. Hei, mitä sun tuli? Wow! Auta, Ella! Miks mä tota auttaisin? Olen aina salaillut tätä. Sattuiko? Mä kuulin Peppiinan äänen, mutta Peppiina ei näy. Ja mihin? Mihin se katosi? Mihin Sofia katosi? Et näe minua, mutta minä näen sinut. Nyt on vähän kriipiä. Aivan. Kadonnut salaisuus. Miksi mä oon kadonnut salaisuus ollut aina? Onko mulla kavereita? Milla, tuu esiin. Ja hei, Kiira myös. Tytöt, meillä on ongelma. Seuraava osa tulee silloin, kun mä jaksan tehdä. Mutta
Ei ainakaan tänään. Moikka!